Tänään me koitetaan voittaa Fortnite-matsi Emskun kanssa pelkästään kalastetuilla aseilla. Eli me saadaan ottaa hiiliä ja kaikkea muuta, mutta meidän pitää saada aseet pelkästään kalastamalla. Moi! Emskun saattaa kuulua vähän suhinaa, mutta ei antaisi haittaa. Mennään perus Battle Royale ja koitetaan saada hyviä aseet kalastamalle. Joo. Mennään peliin. Ei saakeli sisu. Nyt me voidaan vaan puhua vapaasti. Vai mitä? Sä oot leikannut tän siihen alkuun. Musta yksi hyvä peli, jos me saadaan eka peli tuolla 81 ilman, että me saadaan aseita, niin me ollaan Silti tulee top 60 ja me ollaan kustu. Sitten me pelataan 10 peliä lisää. Ja aivan varmasti. Yeah, game found! Yeah. Pitäisikö joskus tehdä IRL-striimiä siis? IRL-striimiä. No niin, täällä on lämpi. Mistä sais hyvin jotain fishing? Ai come on. Missä se on paikkoja? Mä en tiedä tätä uutta Mistä me saadaan fishing rod? Mä en tiedä, mistä nykypäivänä saas fishing rodeja. Mistä me saadaan niitä? Tiedätkö sä? No en minä tiedä. Mistä me saadaan fishing? Mistä me saadaan fishing rodeja? Tiedätkö sä? Mä. Niin. No en mä tiedä. Mä en tiedä tästä uudesta seasonista yhtään mitään. Olisi vielä kiva tietää, että niinku saatais vähän niinku jotain tämmöstä, että you know. Vai mikä tää nyt onko, en mä tiedä onko tää uusi season vai mikä tää on. Tää on joku silti. Mihin lähdetään? Jonnekin missä on... tuo näyttää hyvältä paikalta. No, kolme. Tuo näyttää siltä, että siellä on onkia. Silvä. Tai silti siellä ei oo ja me mennään sinne ihan turhaan. Rip. Niin. Mistä musta tuntuu, että onkin löytyy kaikista semmoista ihan pikku mökeistä jostain, laiturit jostain niinku. Tuo on pikkuinen. Oli hyvä joskus Chapter 3 se yksi paikka, missä ei aina kaastettu semmoiselta isolta järveltä tai joltain. Onks tää mitään laitureita? Adia, käykää tilaa sikkeeksi Emskun kanava. Ja Emskun kanavaa, jee. Ja Siken kanavaa. Jee. Ja Sikke Plus. Tulee plus sisältö. Joskus, harvoin. Erittäin harvoin. Joskus 50-luvulla seuraavan kerran. En mä tiedä, varmaan joku... Jos täällä ei oo onkia, sit mä en tiedä mitä tehdä. Eiku, ai niin vain... Okei, ihan sama. Ai niin joo. Onki. Kyllä me saadaan ottaa hiiliä. Onkia. Kyllä me saadaan ottaa hiiliä ja kaikkea muuta, mutta pitää ottaa vaan aseet. Tässä on mulle onki fishing rod. Mä alan vetää Eikö meille siinä kalaa. ole toista? Voi ei, tuolla on toisia onkin. Mä käyn hakata Flopperi. Mä haluun parempaa sisältöä. Kuin kalan. Täät hiiliä. Minä haluan aseita. Ei oteta surkkiva ehkä oikeastaan. Täällä on Okei, miksi me sit tehdään tätä haastetta oikeesti? Kyllä sieltä aseita tulee vielä. Tulee aseet, mä en oo saanut mitään muu kuin jotain... Joku hiton... En mä tiedä mikä tuo on. Joku Chill fist out. Chill out. No ku... Tuossa on hyvän näköistä. Mä en kyllä aikoista kalastanut. No onko mä? No en oo. Mä saan jonkun small fry. No se on jotain hiiliä, mistä me hyötä yhtään mitään. Se on niinku varmaan huonompi, sä et voi saada. Sohi ja siis se on huonoin hiili. Mä saa yhtään mitään. Mikä ihme? Toimiko flopperi? Ei varmaan ollut flopperi. Varmaan on.
Hei, mä sain Shieldfishin. Parempaa. Minä haluan aseita. Ei mä saan Tai muuten shellfish. ei käy hyvin. Ei Jee, näytä hyvältä. flopperi. Tai mä tiedä kuinka usein täältä pitäisi olla aseita, mutta niinku, no. Varmaan joku 1% silti ja me tehdään tätä aivan turhaa. Eikä tehdä. No mulla on jotain 20 small fryta täällä, niin... Miksi toi tekee tuolla hitsi källi? Vetää sille niinku... Mä sain aseen! Minkä? Outlaw shotgun. Mä sain tän. Ja se on vielä sininen, väreä. Ujuba, meillä on ase. Tai mulla. Et sä sitä saa. Niin meillä periaatteessa. Lavaduu. No joo. Come on. Kama Mä aseita. pelkästään näitä shieldfishejä täältä vedestä. Shieldfishia, mä oon vaan saanut jotain small fryta. Mulla on yksi small fry. Ja yhden aseen. No, ei kärsivällisyys. Kuinka paljon näitä tulee, näitä kaloja? Siis Niin taas small fry. onko se mahdollista? En mä tiedä. Joo. Tää vesi källää tällainen. Me halutaan muutakin kuin small fryta. No ei anna muuta kuin floppereita ja small fryta mulle. En mä tiedä tuleeko noista kalaparvista mitään muuta kuin kaloja, mut... Tää on ihanaa kalastaa täällä rauhassa vielä. No niin, kuinka paljon näitä tulee? Jes, mä sain aseen, mä sain tän... Minkä? Violet Precision SMG. Minkä sä sait? Mitä Violet se? Precision SMG. Oh my. Ei se nyt hirveän paljon auta vielä. No se parempi kuin ei asetta ollenkaan. Joo. Tuliko asetta nyt? No, ei tietenkään tullutkaan. Kamaan peli. Ja mä otan ehkä... No small fry mä kyllä heitä menee. Ihan Iso sama. pottu, mä vedän sen naamari. Ai saaks me siis ottaa hiileä tai tollasia shieldeja? Niitä saa ottaa ihan mistä vaan, mut ei aseita. Okei. Kiva tietää. Tuppa katso tätä mun small fryn ja floppereiden määrää. Onks mä otettu vähän floppereita sulta? Mulla vähän. Mä vaihan oikeesti puolta. Mennään tänne. Metallia, mä saan nää demistää. Oikeesti. Mikä tracking visor? Eiku se on, ei sittenkö. Tämä näyttää hyvältä paikalta kalastaa. Mä kalastin tässä kanssa. Ja Tää small alku fry. saattaa näyttää vähän tylsälle, mutta ei. Miksi tää källää mua? Minä haluaisin aseen, kiitos. No ei kun saan vaan flopperia. Kiitos. Jos mä teen tässä kalastuksessa jotain väärin, niin please kertokaa mulle kommenteissa. Mä en oo kalastanut vaan... Hei! Toinen ase! Se on sulle. Se on sotkani. Jee. Kato, mä sain tän. Toi on sulle. Jos mä teen tässä kalastuksessa jotain väärin, niin... Toi on sulle. Please kertoo mulle kommenteissa, koska mä en ite tiedä mitä tässä pitäisi tehdä. Pitäis mun kalastella vaan näitä ihme kohtia täällä. Ei, sä voit mistä vaan kalastaa. Okei, kiitos. I guess. Tosta tiedät. Mutta noista kohdista tulee shieldfishia ja kaikkea. Mä sain tommosesta kyllä aseen. Nice. Small fry. Haluaisin aseen. Kalaa, syökää minun. En mä jaksa tätä small fryta oikeesti enää. Tää alku on kyllä todella tylsistyttävä, tietämättä. Shieldfish.
Oho. Kaukaa tulee aina jotain hyvää. Niinku mä nyt heitin Miksi mä kauas. niinku saa mitään tuolta? Mä sain shieldfishin. Mitä mä näen? Mitä mä saan täältä joesta? Siis kuinka monta kertaa me ollaan pullattu tää oikeesti? Miksi mä saat tuolta vedestä mitään? Mä en saa ikuisuuteen mitään. Siis me ollaan kaastettu tää melkein kohta 15 minuuttia varmaan. Mä lähden. Vai mitä? Eikö mun riitä kärsivällisyys tähän vai niin mitä mun pitää tehdä tässä oikein ja väärin? Mä jaksa. Mä vaihan paikkaa. Mä vaihan tuonnemmas. Se ei tuo vedestä tuu mitään. Mikä tuo on? Mikä tää on? Mä vaan katon. Onko tää? Pitää vetää heti. No nyt selittää. No niin, no ei mikään ihme. Kun se nykii. Sillä. Niin pitää niinku heti vetää sitä. Joo. No niin, alkohan se nyt yhtäkkiä kulkemaan. Small fryta vaan tulee. Nyt mä niinku... nyt tuli small fry. Katsosko näyttää enemmän floppereita vai shieldfisheja? Vai mitä? En mäkin. Ota se shieldfisheja, niin mä otan floppereita. En mä saa shieldfisheja. Mä saan ihan koko ajan shieldfisheja. Mä saan vaan jotain small fryta. Mä saan vähän näitä kaikkia. Mä en saa mitään muuta. Kalastaja Jonne. Mulla on sikanoit floppereita noita. Eli siis kumpaa mä otan? Ota sä näitä shieldfisheja, sä voit tulla vaikka hakea näitä täältä muun luota näitä. Joo. Mulla on vaan yksi invis. Kuinka paljon sinulla on? Kuinka paljon sulla on näitä? Tää on enemmän kuin mun tän koko päivän saldo. No small fry on kyllä Mä tuun tähän. No small fry on kyllä ihan piirreisiä. Kyllä onkin. Mä en halua näitä 4 eri small fryta. Nyt ainakin niitä haluais. Hei, shieldfishi. Heti kun mä tänne tulin. Tai tulin tänne. Katoppa tätä small fryta on tänne. Kuinka paljon näitä floppereita tulee myös? Kato. Mä otan näitä floppereita mielelläni. Mä haluan nyt niinku jonkun aseen taas. Ei tässä ei ole niinku mitään järkeä näissä small fryissa. Näissä ei ole niinku mitään järkeä pitää niitä mukana. Vaan small fry. Ei mitään muuta. Mitä me tehdään noilla small fryilla? Ei yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Mä otan floppereita 100. Mulla on yksi iso ja yksi medari. Juu, mulla on 6 shieldfishia. Oho, se vähän viime. Nyt taitaa tulla. Tulee ase. Ihan varmasti. Mä luotan tähän. En luottanutkaan. Tuli flopperi. Mulla tuli flopperi. Mä voin ottaa näitä floppereita kyllä paljon. En mä jaksa.
Nyt toi stormi tulee liian lähelle, niin pitää alkaa lähteä. No, me ollaan oltu täällä vaikka kuinka kauan ja ei vieläkään tarvinnut lähteä karkuun. Me noita aseita tarvittais vähän. No mulla on yksi shotguni, mutta se ottaa tosi paljon. Joku spektaa mua. Mikä se ase? Sniper rifle. Saanko mä sen? Eiku Spire? Joo, ota sama toi. Jes, nyt alkaa tulee jotain. Tässä on joku... Nää ihan... Tää on botti, bro. En mä jaksa mun aimuun. Aika huono. Joo. Ei muuten mitä pitää meidän aseet. No niin, jatketaan nyt kalastamista, tää on mukavaa. Tosi. Mä haluan vaan yhden paremman AR:n. Shieldfishi. Haluatko sä yhden shieldfishin? Ole hyvä. Joo, itseasiassa joo. Käytössä, mulla on kaikki muutenkin full. Itseasiassa mä otan mieluummin näitä shieldfishejä enemmän kuin yhden ison potu. Tai Eli syö kyllä- se. Ei. Niin, itseasiassa joo. Käykö? Joo, sen jälkeen mä otan ison potu. Kyllä mä otan näitä floppereita mieluummin kuin... Tai mä otan 4 flopperia mieluummin kuin yhden medari. Moikki. Haloo. Tuntuu oudolta, että on 12 pelaajaa. Onko tos ui yksi äijä? Tulee joku. Ollaan ihan parhaita. Tuntuu oudolta, että on 11 jätkää elossa tai 10 jätkää elossa ja me ollaan kalastettu koko peli. Okei, nyt pitää alkaa pikkuhiljaa ja tekee jotain liikkeitä. Me on tuolla, fightaa tuolla ampuu meitä joku. Ei fightaa, joku ampuu meitä. No jotain botteja. Mä alan fightaa. Alatko? Okei, no niin, hei nyt kalastukset ohi. Joo, mulla on ihan ok lootia mun mielestä. No kalastukset ohi, nyt tää lähtee. Kuinka hirveä aivi mulla on? Sitten aloitu tossa jo. Nyt mä hyökkään vaan päällä. No niin. Mä otan yhden Mä ison en potun. saa ottaa tuota sentinelia oikeesti, tää on... Ei. Ei saa ottaa mitään aseita noista oikeesti. Ei kun meidän pitää lähteä nyt. Ehkä me lopetetaan meidän kalastus nyt. Mä otan ehkä vähänkin sitten Svalfraita. Joo, kalastukset loppu nyt tähän. Pelistä tulee muuten liian tylsä, jos me kalastetaan koko matsi. Jatketaan vaan. Meidän pitää voittaa tää peli. Niin pitääkin. Tänä? Eiku... Joo, ei sitten mitään. Mähän päästäis tästä nopeampaa. Jos tämä toimii sille mitä mä haluan, joo. Ei toinen suunta. Ei mä en pysty tähän, ei. Nyt tähän jos sä tarvit hiilin. Yeah. Yeah. The whole team, I like 3. Iso pottu. Mennään tappaa medaljonkin tyyppi. Ihan läpällä. No, ei me kuolla. Joo, tästä kontsaa. Nyt ei se kämppii, se ihan varmasti kämppii tai taistelee mukaan. Joo, taistelee. Se ei kuoli just. Päälle. Se kuoli päälle, third party. Kun muu äijä pölli sen medaljongin. No tässä! Kuolee! Yes. Tässä on se tiimiläinen. Tässä on se tiimiläinen. On niin surkeet nää mun lootit. Se on ihan ykkönen. Jäi. Kamaa, hiila, sulla on hiiliä. Ei Me ei saada ottaa näitä, paitsi medaljonkin saa ottaa. Niin medaljonkin saa. Saaks ottaa tracking visorin käs? Ei, mä en pysty tähän, ei todellakaan, nyt ei saa. Nyt on kyllä hieno tilanne. Ja tuossa on parempi mun shotgunikin, täällä on kaikki parempaa, mutta ei voi ottaa.
Smot olisi varmaan... No nuo mä otan. No niin, no niitä sä saat kyllä ottaa. Missä viimeinen tiimi? Mitä tää medaljonki edes tekee? Mä tiedän, mutta ei kyllä vois vähempää kiinnostaa. Okei, tää on ihan ok medaljonki. Silleen. No ihan varmaan alueella. Okei. No tässä ihan varmaan jossakin. Miksi mä ammuin tällä? Onks nää toi kämppiä vai mitä? Mitä näitä tekee? Missä nää on? Mitä? Joku ampu täällä. Missä? Tuolla päin sieltä ne tulee. Sillä on joku kunnon... ja se lentää jollain jutulla. Ei mitään. Mä en tiedä mikä toi on. Varo, ne voi droppaa meidät. Tää on aika... Tässä on hirveän hyvin perustuksia. Koska tää ei tarvii perustuksia. Millä se tulee sieltä? En minä tiedä mikä tuo on. Oot ihan tos mun tässä on ihan meidän vieressä pari äijä. 30. Mä sain yhteen joku 100 se. Se on ihan ykkönen. Se on niinku joku 50 HP. Se on yksi, se toinen on ihan 50 HP. Ei nyt se hiilos, voi kakkeli. Päälle. Yeah, voitto! 15. Mikä tuo on? En mä tiedä, nyt pitää kyllä alkaa tapahtumaan. Se lähtee. En mä tiedä, ammu. Se lähtee karkuun. Missä se on? Eiku asan tulee. Noin! Yeah, eka peli. Ujaa! Mä vielä tryhardaan. Älkää kysykö tosta. Let's go, mennään lobbyyn. Mä olin sitten. Tää oli rake. Nähdään ensi videon parissa. Se olisi moro. Let's go!